Pitäisikö nyt pelaa? Tää on Okei, miksi näytän täällä tää? Siis mitä vitsi? Okei, ihan sama. Tehdään nyt se kakku. Mulla on 77 €. Joo, mä en tiedä mitä mun tää tehdä. Siis oikeesti. Pitääkö mennä tänne? Basic Pepsi. Mä en osaa. Siis oikeesti, miksi tää on näin monimutkainen? Mä siellä katsoa se tutoriaali. Kai. Sä päättää värejä. Mutta jos mä en tiedä tässä pelissä mitään. En mä tiedä. Mitä pitää tehdä? Menen sen alas. Ketä tiedä? Menen tänne. Tässä on piano. Mä kyllä pelaisin tää peliä varmaan, jos nyt tiedän mitä mun tässä tehdä. Onks tässä tutorial? Tiedä, onks tää vähän noobia, kun mä en tiedä. No ehkä. Jotain se tuossa. Siis mä itse tiedän mitä tää tehdä. Mitä vitsiä mun tää tehdä? Siis auttakaa joku, niinku kai se on auttamassa. Tää on vähän liian vaikea. Ainakin. Voiko tossa varastaa? Voi. Vitsi, tää on tyhmää. Se kun kuitenkin varastaa mun. Sitten menee tonne. Mulla olisi kyllä pitää tehdä toinen kerros, mutta tehdään nyt yksi kerroksena. Ihan sama se maistuu. Samalta se maistuu. Kyllä. Noin. Nyt mä kaiken kannan se. Tännekö? Mä en kantanut sitä, voi jumala. Siis oikeesti. Pitääkö mä näin kantaa tätä? Ei voi olla. Okei. Mennään sinne sitten. Mitä tuolla nyt tekee? Mennään tänne varmaan. Kaiken järjen mukaan. Mä luulen, että mä en oikeesti osaa. Miksi tässä jotain tavaroita? On cupcake. Miksi ei se ole näin kaukaa? Onko tässä mun cupcake? Okei. No mä nyt täysin tämän pelin idean. Jos te haluatte, niin mä voin tulla kuvaa. Mä luulen, että on hengailun varten. Jos sä jaksat tehdä tää, niin pääsee hengailemaan. Selvä. Tää on joku soppailupaikka. Ite meni. Okei.
Okei. Näet pois. Kiinnostavaa. Todella kiinnostavaa. Siis, joo. Tää on joku. Tää on joku. Mikä tää? Se siinä luki. Tässä luki jotain mä näin. Onks tää vaan joku seikkailupeli? Giant Noob. Giant Noob kenttä. Mä tunne käykö mennä. Mitä käy jos mä menen tänne? No mä kuolen. Jotenkin musta tuntuu, että tää video voisi olla aikaa tässä. Jos te haluatte osa 2 tästä, niin mä voin kyllä kuvaa. Mut voiko kun vähän neuvoa? Voin kuvaa osa 2. Se on sitten moi moi.